No niin, hyvää huomenta munkin puolesta kaikille. Ja toivon mukaan tosiaan näkyy nyt oikein, siis silleen kalvot, ettei se ole esittäjän näkymä, kun nyt ei tarvinnut vaihtaa sitä. Kyllä näkyy hyvin. Huitaatko sen? Selvä. Tosiaan aikataulu pikkusen paukkunut, mä yritän tässä vetästä nopeasti, ja näin kuin sanoin, niin varmasti puoli tuntia menee, kun professorin ääneen päästään, niin silloin aina innostutaan. Mutta mä yritän pikkusen jakaa mun kokemuksia tästä ICT:stä ja kestävästä kehityksestä ja hieman kertoo hankkeesta, mitä tällä hetkellä on käynnissä. Ja ennen kaikkea nyt siltä kantilta, että ei aina syyllistetä, vaan pyritään etsimään myös niitä hyviä asioita sieltä. Totta kai siellä on ne jalanjäljet, mutta siellä on myös se kädenjälki olemassa näille tuotteille. No niin, tämä on usein se, mikä me nähdään tuossa vasemmassa laidassa käyttäjänä. Meillä on erinäköisiä sovelluksia, mitä me käytetään. On se vaikka navigaattori. Navigaattori on siinä mielessä hyvä esimerkki tähän kestävän kehityksen puolelle ja ICT-navigaattorilla. Periaatteessa me voidaan vähentää sitä matkaa ja sitä kautta taas vähentää sitä mahdollista bensan tai sähkön kulutusta siinä ajoneuvossa. Tai Airbnb, minulla olisi tuon lopussa esimerkki, mutta todennäköisesti Airbnb-esimerkkiin en mene. Se, mitä siellä on taustalla, on totta kai se, että meillä on noita datakeskuksia, pilviä, erinäköisiä paikkoja, joissa ne palvelut varsinaisesti pyörii, ja siellä taustalla tuo sähkönkäyttö ja kulutus yhä enenevässä määrin noihin datakeskuksiin menevää sähköä. Ja sitten jos oikein sinne taustalle katsotaan, niin se on noita jätevuoria, kasvavaa e-waste-jätettä, elektroniikkaromua, muuta vastaavaa, joka tavallaan ei se tavallinen käyttäjä tai välttämättä yrityskään edes tuollaista asiaa mieti. Et me nähdään se rajapinta siihen käyttäjään, niihin palveluihin, ja me ei aina välttämättä nähdä sinne taakse. Nämä asiat periaatteessa tuli jo. Tällä kalvolla mä lähinnä halusin niin kuin sanoa sen, että meillä on ei pelkästään se käyttö ole se, mitä meidän pitäisi tässä ICT:n puolella tarkastella, vaan myös se valmistusosa, ja sitten se vanhentuneiden laitteiden, eli elektroniikkajätteiden ja määrän kasvaminen, koska se tilastojen valossa tulee tuplaantumaan tällä hetkellä 16 vuodessa, mutta että jos tuo digitalisaatio edelleen edistyy, niin entistä nopeammin ne laitteet vanhenee, jollei me tehdä sille jotakin. Tämä on kalvo, minkä mä usein mun omille opiskelijoille näytän, koska tämä itse asiassa kuvaa aika monta asiaa. Tämä on vuonna 2013 julkaistu Hiltin ja Abisherin ICT Innovations for Sustainability-kirjassa, joka kokosi sen ajan ajatuksia. Mutta tämä kalvo tavallaan yhdistää sen kädenjäljen ja jalanjäljen. Ja se, mikä siinä on mielenkiintoinen asia, on, mitä mä haluan opiskelijoille myös painottaa, on tuo kolme eri tasoa. Meillä on suorat vaikutukset, epäsuorat vaikutukset ja niin sanotut järjestelmävaikutukset ja systeemiset vaikutukset, jotka ei välttämättä näy heti. Ja tästä kalvosta voitaisiin puhua vaikka kuin pitkään. Tietysti voidaan katsoa ihan noita suoria vaikutuksia siinä vaiheessa, kun mietitään ICT-jalanjälkeä, mutta sitten kun käytetään sitä ICT:tä erinäköisissä rooleissa, niin me saadaan sitä kädenjälkeä sinne. Noissa aikaisemmissa esityksissä tuli esimerkkejä jo siitä, mitä tavallaan nuo jalanjäljet on ja minkä tyyppisiä kädenjälkiä siellä voi olla. Ja nyt kun mä katson omaa kokemusta, mun kokemus tästä aihepiiristä ei välttämättä ole ihan yhtä pitkä kuin Antti, jos teki gradua 2008. Mä aloittelin noin 2013. Oli semmoisessa eurooppalaisessa maisteriohjelmassa, joka katseli verkkojen tehostamista ja tavallaan sitä vihreyttä siellä verkkojen tehostamisessa. Ja sitä kautta pääsin mukaan tähän niin sanottuun Green ICT-alueeseen. Mua kiinnosti koko ajan, ei välttämättä se verkon tehostaminen, protokollia tai laitteiden toimintaa tehostamalla, vaan se, että kun me ajetaan siellä verkossa erilaisia sovelluksia, niin mitä sitä kautta voidaan saavuttaa. Nämä haasteet, mitä mä tässä nyt olen viime aikoina nähnyt, niin toi mitä Anttikin mainitsi, niin tuo laitteiden yhä lyhenevät eliniät,
kysymys tietysti kuuluu, kenellä vastuu. Voisi helposti sanoa, että no ei sen käyttäjän aina tarvitse nopeasti vaihtaa sitä laitetta. Miksi et sä käytä sitä puhelinta vaikka seuraavat 3 vuotta? Mutta jos se ei toimi. Eli aina ei kannattaisi syyllistää, vaan tavallaan niin kuin tässä verkostossa miettiä kokonaisuuden, miten me saadaan se tekninen kestävyys sekä palveluihin että niihin laitteisiin. No se ei ole helppoa sikäli, että jos ajatellaan tuota digitalisaatiota, niin se tulee joka tapauksessa lisäämään näitä ICT- ja laitetarpeita. Ja mun semmoinen teema on, tai teesi on, että se laitteen ja palvelun toteutuksen tehostaminen ei yksinään riitä kattamaan sen lisääntyneen käytön aiheuttamaa kuormitusta, eli tämmöistä heijastevaikutusta, eli käyttö kun lisääntyy, vaikka sä tehostat sitä, niin me ei aina saada sitä etua sieltä, mitä me välttämättä haluttaisiin. Ja silloin pitää lähteä pohtimaan myös sitä, että voidaanko sitä käyttöä jollain tapaa muuttaa, niin meidän omia käyttäytymismalleja. Se haastava paikka täällä on, usein tuo infrastruktuuri on kohtalaisen helppo, sen mittaaminen, mitataan sähkönkulutusta ja niin päin pois. Mutta kun mennään sinne ohjelmistopuolelle, appeihin ja niiden vaikutuksiin, niiden arviointiin, mä sanoisin, että se on tällä hetkellä vielä alkutekijöissä, sekä niiden suorien ja mahdollisesti epäsuorien vaikutusten osalta. Ja tällä hetkellä niin aika moni tuntee tietyn piston sydämessään siitä, että kun puhutaan sitä energiankulutuksesta ja niin päin pois, niin me aika usein käydään tätä ympäristönäkökulmista tätä keskustelua. Kun me katsotaan niitä erilaisia vaikutuksia, mitä ICTn käytöllä on, niin me voidaan myös miettiä ne sosiaaliset vaikutukset, tämmöiset individual tai henkilökohtaiset vaikutukset, mahdollisesti tekniset vaikutukset, ja aina ei tarvitse tuntea syyllisyyttä, että hei, mä en nyt oikeastaan keksi, että miten me voitaisiin tuota ympäristöjuttua, tai miten tämä näkyy siellä ympäristöpuolella. Haaste on oikeastaan siinä, että moni yritys tällä hetkellä ei tiedä tai ymmärrä, että missä mennään, eikä ole sellaista osaamista tähän asiaan. Niinpä noita keinoja, mitä me ollaan mietitty, että millä voitaisiin edetä, niin on totta kai se teknologian kehittäminen. Yritykset tekee paljon sitä, erinäköiset tutkimushankkeet tekee sitä, kehittää erinäköisiä teknologisia ratkaisuja, uusia laitteita, protokollia, sähkön säästämiseen ja niin päin pois. Mutta yhtä lailla kehitys, käyttöprosessien muutos. Mulla on muutama jatko-opiskelija, jotka tekee ja miettii tuota ohjelmistokehitysprosessia, että kuinka se kestävyys saadaan sinne. No, se on vuodesta 2015 lähtien viimeistään, niin on jo tavallaan niin kuin vaatimusmäärittelyssä voidaan sitä kestävyyttä laittaa sinne vaatimuspuolelle laatuparametriksi ja niin päin pois. Mutta sitten, että kuinka se voidaan ottaa siinä prosessissa huomioon, miten sitä voidaan mitata. Tätä tehdään yhden yrityksen kanssa. Katsotaan heidän tuotekehitysprosessia, katsotaan vaikutuksia ja etsitään sellaisia mittareita, joilla he näkevät jo siinä kehitysvaiheessa, minkälaisia vaikutuksia heidän tuotteella voi olla. Ei pelkästään sähkönkulutuksen osalta, vaan myös sosiaalisesti, etc. Sitten kun mä sanoin, että yritykset ei välttämättä tiedä, niin itse näkisin, tai yritykset ja käyttäjät ei tiedä, niin se tietoisuuden lisääminen se on yksi tärkeimpiä asioita. Siinä tietysti tuo Green ICT Uudellamaalla-hanke tai Green ICT ekosysteemi Uudellamaalla-hanke, mistä Antti juuri kertoi, niin tulee varmasti olemaan yksi näitä asioita, jolla pyritään lisäämään sitä tietoisuutta. Toimijoiden sitouttaminen, se, että välttämättä et heti näe niitä vaikutuksia, niin niihin pitää vaan uskoa ja pitkällä aikajänteellä niitä hyötyjä tulee. Ja sitten tietysti sekä yrityksissä että käyttäjille niin tuo käytösmallien muutos. Se on tärkeässä roolissa. Muutama esimerkki. Meillä on Suomen Akatemian rahoittama hanke ICT-ilmastoeduksi. Jukka Manner, Sanna Syri ja minä. Jukka Mannerin kanssa oltiin mukana tuossa LVM-strategiatyössä. Ja sen pohjalta rakennettiin tämmöinen akatemiahanke, jossa pyritään katsomaan tuota ICT-ilmastotoimia. Ja periaatteessa siellä on tuo ICT-infrastruktuuri, erityisesti datakeskukset
Ja hukkalämmön hyödyntäminen perustuu Aallossa tehtyyn väitöskirjaan, niin jatketaan sitä työtä tuolla puolella, ja Sanna Syri erityisesti tekee tätä tutkimustyötä siellä. Pannaan tietty effortti tuohon ICT-palveluihin, eli kuinka palveluiden tehokkuutta voidaan mitata, minkälaisia mittareita voidaan käyttää. Osa sitä on juuri tämä yhteistyö erään yrityksen kanssa, jossa katsotaan sitä koko putkea. Plus sitten sitä palveluiden kehitysprosessia, jossa minulla on yksi jatko-opiskelija tällä hetkellä miettimässä, kuinka esimerkiksi vihreätä koodia, koodaamisessa päästäisiin vihreämpään koodiin, minkälaisia asioita pitää huomioida. Ja sitten on tuo sitouttamispaketti, eli tietoisuus, erilaiset työkalut, visualisointi, jota katsotaan. Toinen hanke, josta ihan lyhyesti, tai tämä ei nyt ole hanke, vaan työryhmä. En tiedä, kuinka moni tuntee tämän Allied ICT Finlandin, joka on tällaisen suomalaisten ICT-alan tutkimuslaitosten kaupunkien niissä toimivien yritysten ekosysteemi. Tavoitteena tehdä ICT-tutkimusta tai sen jalkauttamista elinkeinoelämään. Ja siellä tätä toimintaa on jaettu erilaisiin aihealueihin ja ekosysteemeihin. Ja siellä on yksi tämmöinen työryhmä tai aihealue, joka on Green ICT, allekirjoittanut vetää tuota työryhmää. Jos sinne haluaa osalliseksi, niin laittakaa vaan sähköpostia mulle etunimi.sukunimi@lut.fi. Ja visioksi ihan rohkeasti otettiin, että tämä työryhmä pyrkii valmistelemisen hankkeiden kautta vastaamaan sen LVM:n ICT-ilmasto-ympäristöstrategiassa asetettuihin tarpeisiin. Eli me otetaan se LVM-strategia lähtökohdaksi ja näiden tutkimuslaitosten ja yritysten kanssa luodaan hankkeita, jotka pyrkii yksittäisiä asioita siellä ratkomaan. Ja viimeisenä hankkeena, jonka haluan mainita, jos mä aloitin oman Green ICT-urani Erasmus Mundus-hankkeessa, niin nyt tänä syksynä alkaa uusi hanke tai uusi Erasmus Mundus-maisteriohjelma Software Engineers for Green Deal, jossa ajatus on kouluttaa ohjelmistotuotannon ammattilaisia, joiden toimintaa ohjaa kestävän kehityksen ajattelumalli. Me pyritään vastaamaan näihin haasteisiin, globaaleihin haasteisiin, globaalisti paikallisten haasteiden kautta. Meillä on partnereita totta kai Euroopasta, Aasiasta, Lähi-idästä, Afrikasta, Etelä-Amerikasta ja Pohjois-Amerikasta, eli käytännössä Australia lukuun ottamatta kaikkialta. Ja me tehdään tätä yhdessä yritysmaailman kanssa. Jos tästäkin on kiinnostunut diplomitöiden, kurssiyhteistyön tai vierailuiden kautta, niin ehdottomasti kannattaa olla yhteydessä minuun. Tämä oli lyhyesti, mitä mä halusin sanoa. Mun ehkä semmoinen avainviesti tässä on, että vaikka moni tuntee syyllisyyttä, yritetään vaihtaa se syyllisyyden tunto mieluumminkin tietyn tyyppiseen toiveikkuuteen. Hei, me kaikki voidaan tehdä jotakin. Tutkimustyö on kesken, mutta yhdessä me pystytään se tutkimus viemään maaliin ja sitä kautta viemään tätä maailmaa kohti parempaa.